No niin, se olisi Muvex tässä taas, terve! Nyt olisi spesiaalimpaa videota. Tällä videolla mä aion kertoa teille muun muassa sen, että nyt on kahden Koneagria-lipun giveaway tämän videon kommenteista kaksi. Ja kahdelle henkilölle yksi lippu. Ne on mobiililippuja. Ja ilmoitan ne Jaralle, eli Jara järjestää tämän mun kautta tämän lippujen arvonnan. Kiitoksia heille. Ja mullahan on Koneagriassa 14. päivä lauantaina, eli 14.10. kello 12 Jaran siellä mestoilla on meet and greet. Eli tervetuloa sinne tapaamaan meikä, antamaan faniposteja. Mä kirjoittelen siellä teille nimmareita ja voidaan ottaa jotain yhteiskuvia. Ja mahdollisesti jopa jotain jutella. Riippuu vähän kuinka paljon siellä on porukkaa, niin se on vähän silleen, että muillekin pitää antaa vuoro, niin ei oikein ehkä juoda jutella, mutta sen mä ajattelin kertoa. Ja tosiaan yksi kommentti per henkilö. Mulle on tullut tosiaan tällaista fanipostia. Eli tosiaan mun faniposti-osoite on Miika Soini, Poste Restante, 61550, Orismala. Sillä tulee paketti perille, mä oon siitä peittänyt. Tää on Jämijärveltä tullut ja tämänkin lähettäminen 10€ on maksanut. Mitä mulle on lähetetty? Kiitoksia kovasti siis tälle henkilölle. Tiedän kyllä, kuka sen on niin kuin lähettänyt. Mä näen nimen, mutta mä en halua, että jos hän ei halua, että nimi tulee selville, että kuka on lähettänyt, niin en nimiä. Mä oon sitten yrittänyt sen piilottaa. Tää on tällaisen kenkälaatikon lähetetty, eikä mitään hajua tosiaan, mitä täällä on. Tää on aivan täys yllätys, mitä täällä on. Täällä voi olla kilo perunaa, täällä voi olla suorastaan kilo, ties mitä, kilo karkkia. Täällä on kilo. Kilon painoinen vähän ylikin ja mitäs täältä tulee löytymään. Karkkiahan siellä on. Karkkia, kiitoksia. TV Mix Original. Kiitoksia kovasti. Muun muassa karkkia sieltä löytyy. Katon tästä ihan nopea. Joo, kyllä sieltä näkyy aivan hyvin. Täällä on muun muassa joku tietokonepelikin. Okei. Mulla ei ole valitettavasti levyasemaa, mutta mä saan ehkä asennettua myös tämän silti. Tätä luultavasti halutaan, että mä pelaisin tätä. Farming Simulator. Joku tämmönen kortti 2017. Okei. Okay. Mitäs? Täällä on niinku kaiken näköistä. Vau, wow, kiitoksia. Tässä on joku, onks tää niinku joku yövalo vai? Uspilla toimiva. Vissihi. Siistiä. No vaikka ei mitä. Vau, wow, siis ihan oikeesti. Luetaan tuosta ihan kohta, mitä siellä on ilmoitettu. Mitäs täältä löytyy? Hyvin on kääritty ainakin. Täällä en... Oi vitsi, Coca-Colaakin vielä, klassikkia. Oi vitsi, nyt on kyllä niinkun... Toi on jotain niin kuin liian hyvää. Mitä multa nyt vaaditaan? Musta tuntuu, että mun pitää tehdä joku kauhea työ, kun näin paljon kaikkea kivaa mulle on annettu, niin mitä niin hyvää mä olen tehnyt? Täällä oli vielä muun muassa Challenger MT-800E, onks tää vissiin tarra, mä luulen. On hieno. Sitten olisiko täällä faniposti? No 2€ kolikkokin, okei, kiitoksia. Noniin, täällähän on... No täällä on nyt sitten nimi. Mä en tiedä, saako tätä näyttää. Katsotaanpa, pitääkö mun sensuroida. Moro Muvex, Valtra on paras. Oot paras, koska F17 olisi kiva, jos tilaat mun kanavan. Sen nimi on Mika Hietamäki. Eli kyllä sen saa varmaan sanoa. Käykää hei teki tsekkaamassa Mika Hietamäen kanava. Ei please, vihakommentteja sinne. Tosi hienolta vaikuttava henkilö, vähän niin kuin tosiaan tosi paljon niin kuin kaikkea hienoa lähettänyt, että niin kuin kiitoksia kovasti Mikalle sinne Jämijärvelle. Toinenkin piirustus, täällä on Fiatti, oliko siinä, tuossa oli Valtra, joo kyllä, Fiatti, siellä on karvanopat ja kaikkea.
110-90 Fiatti. Voimavehje. Mitäs muuta täältä löytyy? Horsin tarralta vaikuttava. Voi vitsi, tämähän on vaikka mitä tosiaan. Ja mitäs täältä löytyy? Toivottavasti pidät, kyllä ehdottomasti. Kiitoksia Mika. Jos sulta oli nämä kaikki, niin tää oli niin kun, tässä oli tosi paljon kaikkea. Ja näistä jotain pitää vähän testata tällä videolla. Kokis mä haluaisin, että tämä olisi kylmää. Tuohon pisteen pakkaseen, mä sitä nyt maista tällä videolla. Mutta siis juuri näin se pitää tehdä, jos mulle haluaa lähettää esimerkiksi karkkeja. Niin suljettu bussi, että mä niin kun näen, ettei sinne olisi joku yrittänyt myrkyttää tai jotain. Sitten tiedätte niin kun ihan mitä vaan voi olla ja näin päin pois. Mutta kiitoksia kovasti. Mä en saisi tätä auki. Mä oon huono aukaisemaan asioita. Täytyy myöntää. Mikä tää on? Mix up original. Ei tää ollutkaan niinku mitä. Tiedän mikä tämän tekijä on. Tää on niinku K. Tää K-kaupan. Tää peli pitää niinku tsekkaa, että nimi on Rage On VTCC 08. Mhm. Tässä on niinku Amerikan rautoja ja ralliautoja. Tähän mitähän kunnon kamerallekin. Katon nopeasti, ei täällä näy mitään koodia. Kaksi levyä. Mulla ei tosiaan ole edes levyasemaa. Ja toivottavasti tämän saa asennettua. Joo, siellä on koodi. Niin. Toivottavasti tämän saa asennettua. Tai siis tämän saa varmastikin ladattua myös jostain netistä. Levyjä ei tarvitse. Ilman levyasemaa mä oon pärjännyt ainakin 4 vuotta, kun mulla on ollut ilman levyasemaa. Mun edellinen kone oli ilman levyasemaa, sitä edellinen oli, mitä mä oon kasannut, ja joo. Sitten tässä oli tosiaan vielä joku yövalo, mä koitan oikein itse tästä. Pitääkö mun kääntää tätä kameraa teille, kuulkaas? Te näette nyt tuosta mun, vähän melkein mun, ei GoPro-systeemiä, kun no tossa on sopivasti. Niin. Mäpäs laitan sen tää kännykältä tehdä toi tarkennus. Tarkentaasko se sinne? Tarkenna. Kyllä se sinne vissi on tarkentana. Tää on jonkinnäköinen yövalo, mä luulen. Party ball USB. Eiku party ball. Eli tää on niinku joku bilepalla. Okei! Wow! Okei. Siis Mika, mitä tämä on? Wow, kiitoksia, siis oikeesti. Siis ei sillä, että mä niinku keneltäkään mitä vaadin, mitään tällaisia, mutta siis ihan oikeesti wow. 3 fanipiirustusta, karkkia, virvoitusjuoma, peli, tällainen, kaarinhaudan kolikko, kirjoitusta. Mika, sä oot paras. Kiitoksia. Ihan oikeesti. Vau. Wow. Mä en edes tiennyt, että tällaisia on. Tää on niinku ihan kaiken huippu. Tää on mahtava tämä party ball. Siis niinku. Wow. Ei voi muuta sanoa kuin wow. Mä en tiedä, mitä tässä tällä hetkellä tarkennus on mennyt tonne, mut siis niinku. Siis herran jestas, anteeksi nyt kun. No, mulla on mennyt naama oikeesti ihan punaiseksi. Mä punastun tällaisesta. Siis kiitoksia. Toi oli jo niinku. Wow. Pitää kääntää tuo tuohon ja. Laitetaan, saadaanko me bilevärejä meille tänne. Täällä on nyt bileet. Mä haluan nähdä. Mulla siis mä näen tästä kännykästä niin kuin mitä se pääkamera näkee. Ja sitten mulla on kello, mistä mä näen mitä tämä kamera näkee. Niin. Näkyykö tässä kohtaa nyt niitä party juttuja? Mut siis toi on vielä niin kuin USBn kautta toimiva. Se tarkoittaa, että mä voin sitä esim. Akkupankista käyttää.
Okei. Toi on niinku siis aivan mielettömän siisti juttu. Siis, what? Mä en edes tiennyt, että tommonen on ja toi on aivan... Wow. Jos toi pelikin on hyvä. Nyt mä haluan kertoa teille myös sen, että mulla, te tiedätte, että mulla on ollut ratti tämä Logitech G29. Mulla on siitä video, mä voin laittaa kortin, joka löytyy tuolta. Niin, tai no siitä i-jutusta, niin jos mä muistan sen laittaa tähän, yritän muistaa. Niin mulla on se niin kuin videokin siitä, että ensimmäinen niin kuin käyttöönotto ja näin päin pois, mä voisin sammuttaa tuon GoProta vastaavan Sonyn kameran. Niin, joo, mä lähetin sen takuuseen. Koska? Sen kun kytkee USB-hin, tai sen kytkee koneeseen, niin se kierroslukumittari ei toimi. Se ei välähdä missään vaiheessa. On koitettu kahdella eri tietokoneella, kun mäkin on ollut kyllä Windows 10 ja näin päin pois. Että siinä on sellaista vikaa, plus ratin napit ei toimi ja kaikkea. Se vaikuttaa pelaamiseen niin paljon, koska niihin ratteihin, esimerkiksi siinä mun uusimmassa, tuoreimmassa Farming Simulator-videossa 2017, mulla löytyy Moveks pelaa-kanava, jos et tiennyt. Kaikki varmaan se on nykyään sillä lailla tietää, mutta ei välttämättä kaikki tiennyt. Niin, joo. Farmingista mä valitan, mulla ei tällä hetkellä ole siihen mielenkiintoa. Ehkä sitten kun uusi Farming Simulator 2019 tulee ensi vuoden kesällä, mutta pian Cutland Crops on jo siinä kehitysvaiheessa, että siitä vois tehdä videota. Sitten kun mä saan sen ratin, niin mä teen muun muassa Assetto Corsaa, mikä on rattipeli. Tätä pitää ehdottomasti testata. Mä en tiedä tuleeko siitä videota, mutta katsotaan. Kiitoksia Mika taas. Ja joo. Semmoista fanipostia tällä kertaa. Siis jesta sentään, kiitoksia Mika. Ja anteeksi jos... Tämä on nyt niinku kirjoilla. Mä oon aina vaan niinku, että what? Mitä? Anteeksi nyt, kun mikrofoni on tossa, niin se kuuluu ehkä liian kova ääni. Ihan niinku, siis aivan sanottomaksi vetää siis. Ihan oikeesti. Te ette tiedä niinku. Siis joo, mä ehdottomasti tykkään, kiitoksia vain edelleen muistakin faniposteista, mitä mä oon tähän asti saanut. Ei mitään pahaa sanottavaa missään nimessä. Hyviä on ollut. Mutta tässä on niinku jotenkin niinku kaikki napsahtaa niin nappiin, että niinku voiko olla parempaa fanipostia? Kiitoksia Mika. Kiitos. Metsi kiittää ja kuittaa. Kaksi kommenttia, jotta tähän videoon kommentoi, niin voittaa per henkilö yhden koneakrialipun. Ja mä teen seuraavassa videossa, pyrin tekemään sen arvonnan. Viettäkää hyvä, kiva viikonloppu. Mennään ensi videossa. Se olisi moikka moi, moi moi, morjes, whoop!